Nopeasti vilkaisten FZ8 on körmyn näköinen Street Fighter, aivan kuten sen isoveli FZ1. Lähempi tutustuminen paljastaa, että pikkuveli on lopulta varsin mukava ja helposti hallittava tapaus. Pyörä perustuu vahvasti vuonna 2006 esiteltyyn 1000-kuutioiseen FZ1. Kustannussäästöjä on haettu muutoksilla pakoputkistoon sekä jousitukseen. Etuhaarukassa ei ole enää säätöjä, mutta perusasetus toimii hyvin. Täysin uutta ovat kampiakseli, sylinteriryhmä sekä kansi. Ajajan paikalla kiinnittää huomiota Street Fighterille suhteellisen leveään tankkiin, joka tuntuu hieman vanhanaikaiselta. Ajoasento on isollekin miehelle rennon mukava, eikä matkustajankaan tarvitse paikkaansa mollata.